Ainoalla on surkea miesmaku. Se varmaan johtuu siitä, ettei se isä ollut koskaan kotona, kunnes se ei oikeasti enää ollut kotona. Aino ei kuitenkaan ole ikinä ollut yksin. Lukion lopussa sillä oli jo 8. poikakaveri. 9, jos jonttu lasketaan. Mut jos pettää sama illan aikana, kun aloittaa seurustelun, niin sitä ei lasketa. Ainon persoona muuttuu jokaisen miehen kohdalla. Välillä on vaikea pysyä perässä siitä, mitä musiikkia se kuuntelee tai mitä hajuvettä se käyttää. 6. miehen kohdalla mä ymmärsin, mikä niiden yhdistävä tekijä on. Jokainen inhoaa Ainoa, tai siltä se vaikuttaa. Kuinka monta kertaa Aino on jätetty luetulla? Sen on pitänyt lähteä yksin töistä tai pienentää itseään, ettei se loista kirkkaammin kuin muut. Tää 8 on ollut kuvioissa pisimpää. 7 jälkeen Aino vannoi, ettei enää rakastu yhteenkään mieheen. Jos me ei olla 30 mennessä löydetty ketään, niin me 2 mennään naimisiin. Ei mennyt kuin viikko, kun Aino oli taas rakastunut uuteen. Ja taas piti opetella, kuka Aino on. Mut mä teen sen silti. Mä oon niin hyvä. Hyvä ystävä.